tel cas à cause de la taille. Oui, moi. Aikaista kyllä, mutta vielä menee kuin raikas keli. Eli tuolla on paljon järvi vielä jäässä. No niin, Aku, Euroviisto ohi ja tultiin kahtamaan jälkitunnelmaa tänne Kuopion torille. Kyllähän täällä pikkusen hyvä tunnelma täällä on. Ehkä olisi toisella, jos se olisi oikeasti voittanut. Hyvää äitienpäivää kaikille. Nyt on siis sunnuntai 14. päivä. Ollaan kauppakeskusmatkuksessa. Täällä Aku ja Papa on duunissa. Ja että mitäs täällä ollaan tekemässä? No, Lohos Areenalla on kesällä se huitsin hauska musiikkikomedia. Siellähän myös Aku on mukana. Tulkaapa työkin. Hei vaan. Tervetuloa katsomaan esitystä Pesänjako Nilsiän Louhos Areenaan. Olen näyttelijä Ville Majama ja tein tämän videon, koska minun ei tarvitse tämän vuoksi tehdä pihatöitä. Akun kanssa sähkötarkassa hommissa oltiin täällä. Katsotte, että kaikki on kunnossa. Tämmösiä käytännön arkihommia täällä tehdään aamuisessa. Hohoja, väsyttäkö jo? Työjohtaja, tulepa haukkumasta, tulepa katsomaan, mihinkä ne autot laitetaan tänne. Sinnekö? Ei, sinne mä en pääse. Tänne kato tulee, täällä tulee hienot parkkipaikat meille, niin täällä ollaan suunnittelemassa, niin kylläpä autoja aika kivaa köllötellä näissä maisemissa. Jaha, ja nyt ollaan suunnittelemassa, mä katson vessa-alueita. Meillä on tehdä tosissaan töitä. Täällä ei ole millään tuntipalkalla. Tehdään urakalla hommia. Kyllä, siellä on hyvä vessan paikka. Sinne pajaamajoi. Mitä? Kuka on laittanut sinut koiratarhaan? Mitä? Oma hiekkalaatikko sinulla? Onpa hieno. Sä et pääse pois sieltä, niinkö? Tulehan tänne. Lähetään uimaan. Järvenrannassa maisemia ihmettelemässä, niinkö? Mä lähdenkö ongelle, siellä vene on valmiina odottaa.